Mennä. Eihän tulla mitenkään kun pyöristöpuolella. Ota. Yritän pyöristää takaluulossa. Kato kuva. Vittu, että on sukkela leikkäs. Irtosus. Nyt on jäädätys. Perkele. Onhan nyt kato, niin se vetää se itse pyytä. Jame! Vielä mahu. Ota perkele. Vuora, ota kiinni leuat. Mitään miettuu sohjelpi. Ota. Perkele. Jos tuon tässä mä olisin tuolla väen alalla. En näe mitään, kun hälsky tuo väes. Ota, on tarattu. Nyt ota jostain. Nyt sinä Jukka kuulettaa korin. Viineri! Eikö minä sano, että ihan syömä kalaa? Minä sanoin, että me ollaan tästä 5 kilon haakin, kun saa Jukka puhelimessa. Törkee! Sillä lailla. Tulihan se sieltä läpi. No